Teillä on nyt syysturnaus tässä. Ketä te olettekaan? Roope Vaahtoranta, Eetu Rasanen, Matias Suomela. Mikä se tässä jalkapallossa on mukavinta? Sitten on hyvä joukkuehenki. Joo. Niin. Oletko sä saanut kavereita paljon sitten tässä jalkapallossa? No joo, aika paljon joo. Joo. Mikäs on tämän päivän tilanne? Onko odotuksia? Voitetaanko? Joo. Ja ensimmäinen peli oli jo. Miten se meni? Tasapeli tuli. Näyttäkääs vähän mallia, miten se palloa pyöritetään.